Kun arki on väistämättä meillä kaikilla tavalla tai toisella muuttunut, voimavarat saattavat olla koetuksella ja kuormittuneisuus lisääntynyt. Mielen hyvinvoinnin näkökulmasta on äärettömän tärkeää tehdä tästäkin poikkeuksellisesta arjesta mahdollisimman ennustettavaa, luoda uusia rutiineja ja pitää kiinni niistä, jotka ovat edelleen mahdollisia. Etätöiden, karanteenien, lomautusten ja työttömyydenkin aikana kannattaa pitää kiinni säännöllisestä päivärytmistä, herätä tiettyyn aikaan, syödä säännöllisesti, pitää huolta hygieniasta, liikunnasta, riittävästä unen saannista ja sosiaalisista suhteista, vaikka sitten etänä. Ilman säännöllistä rytmiä ja rutiineja myös mielemme ajautuu helposti kaaokseen ja toimintakyky saattaa alkaa laskea. Tämäkin aika menee vielä ohi, mutta kaiken epävarmuuden ja epätietoisuuden keskellä kannattaa tietoisesti vaalia niitä asioita, joista mielemme hyötyy. Rytmi, rutiinit ja ennustettavuus.